Tämä on kuitenkin tämmöinen konnayhteiskunta, tuo Venäjä, tällä hetkellä ja, ja siellä niin kuin var, eräänlainen varkaiden parati. Vuoden 1991 rajat tietysti on ne oikeudelliset rajat, jotka Ukrainalle Ukrainalle kuuluvat. Puhutaan, että käykö aika vähin, niin voi suoraan sanoa, että aseet ja ammukset käy vähin. Kun Venäjä vetäytyy sinne 91 rajoille ja palautetaan se tilanne, ja, ja tota, sitten me valmistaudutaan siihen, että jos sieltä ruvetaan, ruvetaan uudestaan tulemaan, niin sitten vedetään turpaan. Tämä Ja tämänkertaisessa verkkouutisten keskustelussa keskitytään Ukrainan sotaan. Nimittäin aika monella suulla sekä poliitikkojen että asiantuntijoiden puolelta on sanottu, että Ukrainassa, Ukrainalla alkaa käydä aika vähin. Mitä se käytännössä tarkoittaa ja mitä tapahtuu, jos aika loppuu? Siitä tänään vieraana <coughs> Antti Pihlajamaa vieraileva tutkija ulkopoliittisesta instituutista. Tervetuloa Kiitoksia. ja hyvää päivää. päivää. Ja sitten vieressä Jukka Kopra, kansanedustaja, puolustusvaliokunnan puheenjohtaja. Hyvää päivää. Päivää, päivää. Eli tosiaan niin kuin tässä sanoin, niin Ukrainan, monestakin suusta on tullut tätä viestiä, että Ukrainalla alkaa aika käydä vähin. Viimeisimmäksi huomasin, että Lloyd Austin, eli siis USA puolustusministeri sanoi, että Ukrainalla rupeaa loppumaan aika. Mikä siellä Antti Piihlajanmaa Pihl on ajankohtainen tilanne sodan suhteen rintamalla? No, jos rintamalinjoja katsotaan, niin siellähän ihan valtavan suuria muutoksia ei ole tapahtunut oikeastaan viikkoihin tai kuukausin, että tämä Avdijivkan kaupungin valtaaminen, mikä tapahtui joitakin viikkoja takaperin, niin se on varmaan se keskeisin muutos, mikä viime aikoina on tapahtunut, mutta sehän ei tietenkään ollenkaan tarkoita, etteikö kaiken aikaa tapahdu, vaan kaiken aikaa voi sanoa pikemminkin, että siellä taistelut jatkuu, tappioita tulee puolin ja toisin ja sodan intensiteetti on edelleen kohtalaisen korkea ja sitä myöten myös kaiken materiaalin kulutus on, on varsin korkea. Eli, eli, tavallaan ehkä ulkoapäin vaikuttaa varsin staattiselta, mutta sitten käytännössä kuitenkin kaiken aikaa sotatoimet jatkuvat, eikä pelkästään tällä maarintamalla, vaan, vaan sitten myös ilmaiskuja, droneja, muuta, muuta kalustoa käytetään puolin ja toisin. Ja, ja, onhan tässä myös sitten meririntama ollut esillä viime kuukausien aikana tuolla Mustanmeren suunnalla. Mutta allekirjoitatko tämän väitteen, että siellä alkaa Ukrainalla aika loppua kesken? No sanoisin näin, että kyllähän kiire kaikella avulla on ollut jo pitkään ja ja se tilanne on varmasti edelleen jatkumassa tässä kevättä ja kesää kohti. Ja milloin aika sitten loppuu tai milloin se käy ikään kuin liian vähin, niin sitä on vaikea ihan tarkalleen ottaen sanoa. Mutta ja se tilanne varmaan vaihtelee myös paikallisesti, missä mi, miten, miten ahtaalla Ukraina, Ukraina kulunkin on. mutta Ihan varmasti on näin, että pitäisi pystyä sekä kaiken aikaa jatkamaan sitä apua, että sitten myös määrällisesti sitä lisäämään, jotta, jotta tämä niin kuin hankala tilanne Ukrainan osalta jotenkin saataisiin käännettyä. Niin. Miten tämä Jukka Kopra, mulla on ehkä itselleni vähän epäselväksi tämä tavallaan poliittinen... Tästä kuvailisi poliittinen tahto, se lopullinen tahto. Eli mä ymmärrän sen hyvin, että lä lännessä sanotaan koko ajan, että Ukraina pitää voittaa ja Ukraina täytyy avustaa. Mutta sitten kuitenkin samaan aikaan tietyllä tavalla varotaan menemästä liian pitkälle. Eli esimerkiksi Scholz ei suostu, suostu antamaan tiettyjä aseita, joilla pelkääköhän sitten, että, että tulee liian pahaa jälkeä Venäjällä vai mit, mitähän sillä pelkääkään. Mutta joka tapauksessa tämä tämmöinen, että yhtäältä halutaan tukea Ukrainaa, mutta sitten ei kuitenkaan ihan kunnolla. Mulle syntyy tällainen vaikutelma, onko mä oikeassa? Joo, kyllä tämä on ihan oikea vaikutelma ja oikeastaan tähän aikaisempaan voisin sen kommentoida, että kun puhutaan, että käykö aika vähin, niin voi suoraan sanoa, että aseet ja ammukset käy vähin. se on se ongelma ja se on vaivannut siellä ukrainalaisia jo pitkään ja he ovat joutuneet jo operaatiosuunnittelussa ottaa huomioon sen, että heillä on puutetta materiaalista ja eivät ole ehkä pystyneet sitten suorittaa kaikkea sitä, mikä olisi ollut muuten suoritettavissa, jos olisi ollut, ollut aseita ja ammuksia riittävästi ja ö, veikkaan, että niin taktisissa ratkaisuissa ovat joutuneet tekemään niin kuin sellaisia niin kuin tavallaan sodankäynnin kannalta huonoja juttuja, koska eivät ei kerta kaikki aseet ja ammukset riitä, että tämä apu pitää saada kuntoon. No, tota, tässä paljon puhutaan tästä niin tahtotilasta ja ö, Olet ihan oikeassa siinä, että, että, ei ole suunnitelmaa. Ei ole Euroopan strategiaa, kuinka Ukraina pelastetaan. Ei hmm. sellaista paperia ei ole, ei ole hmm. kirjoitettu, mikä on tavoite. Puhutaan, että autamme Ukrainaa niin kauan kuin tarve on, tai jotkut sitten on laiventanut sitä sille, että niin kauan kuin pystytään, tai jotain tällaista. Mutta tosiasiassa, niin kyllähän meidän pitäisi selkeästi ääneen lausua se tavoite, että Venäjän päihittäminen ja Venäjän työntäminen pois niiltä miehitetyiltä alueelta pitää olla se tavoite, ja siihen Euroopan pitää panostaa. Ja siihen on kyllä keinot olemassa. Ja niin. Siihen kyllä pystytään, jos, Miks, miksi, jos esimerkiksi, miksi esimerkiksi, Saksa pelkää tätä tämmöstä, tämän, Joo. ääneen lausumista? Tämä, tämä, on hyvä kysymys, että Saksallahan on niin ylivertainen teknistaloudellinen järjestelmä Euroopassa. Siis he pystyisivät varmaan yksinään niin kuin teollisuutensa voimin saamaan tämän materiaali ammus- ja asepuolen kuntoon, jos vaan päättäisivät tehdä niin. Mutta sitä on tosiaan nyt niin kuin kummasteltu me kaikki pitkään, ja, ja tuota, ö, mä mietin, että ö, tässä on tietysti Euroopan sisäistä poliitikointia, Saksa tietysti on oma lukunsa, voisiko olla niin, että siellä, siellä painaa vielä tämä toisen maailmansodan taakka, että he eivät niin kuin, uskalla ottaa roolia tässä. Mutta tosiasiassa mun näkemykseni on, että Saksa voisi hyvin nousta eurooppalaisen demokratian takaajaksi, jos he vaan päättäisivät tehdä sille, että heillä olisi se kyvykkyys. No sitten meillä on Ranska, Heille se niinku asia on myös vaikea, mutta eri tavalla ollut vaikeaa. Että, että niinku, Ranskassa kyllä niinku luvataan ja puhutaan, mutta Saksahan on toimittanut kyllä muuta materiaalia tosi paljon, mutta ei näitä tauruksia. No Ranskaa sitten on ehkä suorittamista siellä toimituspuolella, mutta heillä on puheet kyllä niinku paremmat kuin saksalaisilla, että jos se yhtään auttaa. Mutta yhtä kaikki, niin ei, ei Ranskallakaan ole niinku sen kummempaa suunnitelmaa. Tässä on <coughs> yksi esimerkki, se, että Macron joku viikko sitten kutsui kaikki päämiehet koolle ja vähän niin kuin puskista esitti, että boots on the ground. Mm. Uh, Ukraina ja se tuli kaikille niin kuin, että mitä, mitä ihmettä, mitä ihmettä, mistä on kysymys ja siitä saatiin niin kuin eri, eri suuntaista kommentointia sitten. Kysin niin kuin sit ajan mittaan paljon, että kysin että tietty järki ja logiikka oli siinä Macronin ehdotuksessa, että ei sitä pidä siinä mielessä väheksyä, mutta tämä, tämä niin kuin, Tavallaan miten se tuli yllätyksenä kaikille, se osoittaa sen, että ei tosiaan ole suunnitelmaa. Niin. Mitä se, mitä se to, tota, tarkoittaisi tuolla tavalla jossain sodankäyntiteorioissa, jos Venäjä todella häviäisi? Että et Venäjä tosiaan työnnetään pois sieltä alueelta, jotka se on vallannut ja tietyllä tavalla syntyy tämmöinen kaikkien, että sitä ei voi enää selitellä, että se on tappio. No varmasti tuo voiton ja tappion määrittely, niin mä luulen, että ne on enemmän tai vähemmän aina tämmöisiä niin poliittisia määrittelyjä, miten, miten se kullonkin kulloinkin ymmärretään. Jos kävisi niin, että Venäjä työnnettäisi näiden vuoden 1991 rajojen toiselle puolelle mukaan lukien Krimin niemimaa, niin, niin mikä nyt ei tietysti tällä hetkellä näytä ihan nurkan takana olevan, niin siihenhän... Tavallaan ehkä, tai, tai vähän niin kuin kahta koulukuntaa on, että miten se sitten tarkoittaisi. Jotkut ajattelevat ehkä niin, että, että niin kuin sen jälkeen Venäjä on vielä vaarallisempi, se on tavallaan nöyryytetty, ja, ja sitä, sitä kautta se pyrkisi sitten ikään kuin kostamaan jollakin tavalla tämän nöyryytyksen. Ja toiset taas ajattelevat ehkä niin, että, että tämä on se. Ainoa, aino, ainoa, tapa, jolla tavalla, tai joten, joten, jolla tavalla Venäjä voidaan, voidaan tässä ikään kuin, tai jolla sillä voidaan osoittaa niin sanotusti kaapin paikka riittävän selvästi, että se ei enää uudelleen Ukrainaan tai, tai ehkä muualle hyökkäisi. Ja, ja tuota niin, varmaan tässä nämä kaksi koulukuntaa jollakin tavalla näkyvät tässä keskustelussa, mitä nyt Euroopassakin käydään. Kuka e sä itse edustat? No, Kyllä mun mielestä on selvää se, että vuoden 1991 rajat tietysti on ne oikeudelliset rajat, jotka Ukrainalle, Ukrainalle kuuluvat ja Venäjän tulisi niiden taakse vetäytyä. Siinä mun mielestä ei ole, ei ole mitään, mitään kahta sanaa. Mutta kun mä luulen siitä seuraavan tämän, että se on entistä vaarallisempi vai se, että Venäjä nöyrästi sanoo, että okei, ei pärjätty, ollaan kunnolla. No, mä en oikeastaan tiedä, että onko sillä hirveän, suurta merkitystä, että tämä on tavallaan se niin kuin asia, mihin, mihin tämän sodan viime kädessä pitäisi päätyä, ja oikeastaan tapahtui niin taikka näin, niin kyllähän Euroopassa tulee jatkossa varautua siihen, että, että niin kuin meidän turvallisuusympäristö on pitkäaikaisesti jännitteinen, ja, ja tullaan näkemään vastakkainasettelua vuosien ja, ja, ehkä vuosikymmentenkin ajan ja siihen mun mielestä niin kuin se, että, että miten, miten, mihin Venäjä tämän sodan lopputuloksena päätyy, niin mä, mä en näe siihen niin kuin yksilitteistä vaikutusta tai niin kuin semmoista, että niillä ei ole ehkä suoraa syy yhteyttä keskenään. Niin. Onko se... Miten realistisena Jukka Kopra pidät sitä, että jossain vaiheessa sinne lä länsijoukkoja todella menee jalan ja nyt puhun se sellaisia joukkoja, joilla on merkitystä. Eli varmaan puhutaanko silloin kymmenistä tuhansista miehistä sinne. No mä sanoisin näin, että tämä ei ole nyt se kysymys. Eli meidän ei kannata tätä pohtia. Että huomioon nyt ensinnäkin se, että Ukrainasta ei ole pyytänyt sinne ketään. Mm. He, he niin Heillä riittää kyllä maanpuolustustahtosta väkeä siellä, kunhan saavat sen mobilisaatio- ja liikekannalle panolaita ja tämmöiset kuntoon. Että he tarvitsevat niitä ammuksia ja aseita ja muuta tukea, tiedustelutukea ja niin Tämä on se juttu, ja, ja se homma, homma, kyllä hoituu, jos tämä muu, muu kuvio, tukikuvio toimii. Tämä länsimaisten joukkojen tai muiden joukkojen lähettäminen sinne, niin se, se, on, se laajentaa tätä peliä sitten. O, olennaisesti, ja se tekee sitten kaikista, kaikista konkreettisia sodan osapuolia, ketkä siellä on sotatöissä mukana. Että se, se on, se ehkä se, se niin kuin kannattaisi välttää sitä tilannetta että pyrkii ratkaisemaan tämä muuten. Mutta jos ajatellaan tätä niin kuin sodan mahdollista loppu, tai lopputulosta tai mihin tämä niin kuin menee, en milloin tämä päättyy, ja sitä Venäjän vaarallisuutta, niin mä sanon, että nykyisen kaltainen Venäjä on vaarallinen kaikissa olosuhteissa. Ainoa, milloin se on vaaraton, on se, että se hajoaa tai siellä tapahtuu vallankumous, jolloin se on vähän aikaa vaaraton, ja sitten tämä sama meno taas jatkuu. Näin ainakin tämä tuhatvuotinen historia meille todistaa. Ja nyt sitten jos Venäjä palautetaan 91 rajat, okei, okay, se, se niin kuin siellä Venäjällä se kirpasee ja siellä sitten kytee jotain, mutta mä sanoisin näin, että ihan yhtä vaarallista on se, että annetaan Venäjän oppia, että tällä tavoin voi laajentua länteen, tällä tavoin voi ottaa toisten maiden, toisten valtioiden maita haltuun ja tällä tavoin voi levittäytyä, niin, niin kyllä se ruokahalu heillä kasvaa. Se on nyt tässä jo kasvanut vuosien varrella aika lailla. Ja tuota, sanoisin näin, että näistä skenaarioista, että tämmöinen niin löysä ratkaisu mihin suuntaan tahansa, niin se, on, se niin kuin Venäjä on joka tapauksessa vaarallinen. Ja mitä tarkoitat löysällä ratkaisulla? sillä, sillä että tavallaan äh, kuvitellaan, että jotenkin nyt tässä niin periksantamalla tai niin nopean rauhan aikaan saamisella niin. tai tilanteen jäädyttämisellä saavutettaisiin mm. jotain. Väitän, että me olemme paljon suuremmassa liemessä sitten joidenkin vuosien kuluessa. Meiltä me niinku unohtuu tämä aikaperspektiivi, meidän täytyy katsoa sitä, että tämä on heille niinku vuosikausien projekti, ei se ole mikään niinku tämän vuoden projekti tai kuukausien projekti, vaan tässä on niinku vuosikausien, ehkä kymmenien vuosien perspektiivi. Ja tota, niin kun sen huomioi, niin kaikki niinku tällaiset ää, ää, niin Ratkaisut niin kuin tavallaan ratkaisee jotain, mutta sitten ne avaa uusia vaaranpaikkoja. Ja mun tulkintani mukaan kuitenkin oikeudenmukaisin ratkaisu on se, että työnnetään, se niin kuin Venäjä vetäytyy sinne 91 rajoille ja palautetaan se tilanne ja, ja tota sitten me valmistaudutaan siihen, että jos sieltä ruvetaan, ruvetaan uudestaan tulemaan, niin sitten vedetään turpaan. Niin. Näinhän se pitää olla. Ei tässä niin kuin muuta vaihtoehtoa. Niin. No jos kerran on näin, että, että periaatteessa aseellisella ja tämmöisellä materiaalisella avulla, jos sitä vaan olisi riittävästi, Ukraina tähän pystyisi. Tässä on kuitenkin mennyt yli kaksi vuotta aikaa, eikä sitä ole tapahtunut. Niin mitä syytä on ajatella, että se tapahtuisi nyt tämän jälkeenkään? Joo, jostain syystä tämä päätöksenteko on ollut Euroopassa tosi hidasta. Että kyllä tässä niin kuin äh, nyt kun tuossa on, on pyörinyt tässä Euroopan tai Naton ja eurooppalaisten äh, puolustuspolitiikkaan keskittyneiden, keskittyneiden poliitikkojen piirissä ja on keskustelua käyty, kokouksia on pietty, niin kyllähän tämä niin kuin tilanne tavallaan on nähty ja tiedostettu jo yli vuosi sitten, että lännen ja Euroopan materiaalituotanto ei ole sillä tasolla, mitä pitäisi olla. Ja se vaan on jotenkin hämmästyttävää, että, että niitä päätöksiä syntyy niin kauhean hitaasti. Ja nyt nämä asiat kyllä etenevät, että Suomessahan on tehty hyviä ratkaisuja jo viime, viime syksynä julkistettiin ja lisää on tulossa, että nyt nämä EUn ASAP eli tykistokranaattien tuotantomäärärahat, hakemukset, niin ne on nyt niin loppusuoralla ja tässä ja Suomeenkin tuli, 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 sitä rahoitusta, eli sillä saadaan taas lisää, lisää kapasiteettia käyntiin. Ja Näitä päätöksiä vaan pitäisi tehdä ja tiedän, että Saksassa on tehty merkittäviä ratkaisuja, mutta tosiaan tämä on hidasta, kun nyt, nyt päätetään, niin se ottaa niin vuosia mm -hmm. ennen kuin sieltä tuotantoliinan toisesta päästä alkaa tulla sitten niitä määriä sitä tavaraa, mitä pitää tulla, mutta yhtä kaikki nämä ratkaisut pitää tehdä, koska koska tämä on nyt niin kuin teollista sotaa ja tätä, tätä, tämä voitetaan niin kuin tuotanto, palkeilla tuotantomäärillä, ja se osapuoli, kumpi pystyy, on uskottavampi siinä, että pystyy niin kuin pitämään niin kuin puolustusjärjestelmän tai tämän sotimiskoneiston paremmin käynnissä, niin se, se niin kuin saa sen yliotteen. Niin tässä tulee käymään, mutta tällä hetkellä ö, se näyttää huonolta lännen kannalta. Kun me katsotaan tykistokranaattien tuotantoa, Venäjä pystyy tekemään vähintään tuplat 152 millistä granua, mitä täällä pystytään 155 koko länsi yhteensä. Ne pystyy sieltä Uralin varastoista modernisoimaan tankkeja taistelukentälle enemmän kuin länsi pystyy Ukrainalle tuottamaan. Eli kun puhutaan kulutussodan käynnissä, niin kyllä sitä kulutussodan käyntiä käydään, mutta tällä hetkellä se on länsi, joka kuluu. Ja sen takia täällä pitää se tuotanto saada oikeasti niin käytäntöön tehtyä nämä päätökset. Ja vauhtiin, jotta me saadaan nämä, nämä tota niin, ihan palkistot niin kuin samalle tasolle kuin Venäjällä, niin silloin, se, silloin siellä Kremlin kulmahuoneessakin todetaan, että, joo, että ei tässä niin kuin riitä tämä oma matsku, että pakko tässä ruveta rauhoittelemaan tätä hommaa. Ja volyymit on tosiaan aivan huimia, mitä tarvittaisiin, että tällä hetkellä kai arvioidaan, että Venäjä ampuisi 10 000 granaattia mm. päivittäin, ja jos nyt sekin aloitteessa toimitetaan Ukrainalle 800 000 granaattia, niin Nopealla matematiikalla se, jos Ukraina haluaisi ampua saman määrän, niin se riittäisi 80 päivää, siis muutaman kuukauden, ja sitten pitäisi taas toimittaa mm. lisää. Eli, eli niin kuin yksittäinen sekin aloite, erinomainen juttu, mutta mm. tarvittaisiin koko ajan lisää uusia vastaavan kaltaisia päätöksiä ja aloitteita. Niin. Onko lännellä tällaisia? Siis tarkoitatko sitä, että lännellä ei ole tällaisia määriä ihan fyysisesti olemassakaan? vai ei ole halua antaa niitä? Niin, siis ei, ei ole olemassa, ja kaikki maathan on nyt omista varastoistaan. Kyllä jäsen Ukrainaa, mutta kaikki tietää sen, että kun varastosta otetaan, niin joskus tulee pohjavasta. vastaan. Niin. Eli, eli, kun tämä pitkittyy, tämä kriisi, ja tämähän on varmasti Venäjän tavoitekin, mm. eli tyhjennetään länsimaisen maiden laarit, laarita ammuksista, niin, niin, he voi paremmin sitten määrittää, että kuka pitää valtaa ja mitä tehdään, mutta tähän meidän ei pidä alistua, vaan tuotantokoneisto käyntiin, Länsi-Euroopalla on kuitenkin ylivertainen kyky Venäjään nähden sekä taloudellisesti että teknisesti tuottaa sotamateriaalia. Et me pestään ne kyllä kevyesti, kun vaan pannaan se kone käyntiin, mutta se vaatisi se vaatis sen muutamien miljardien investoinnit ja ehkä vähän enemmänkin ja, ja, tuota, ja sitten maksaa materiaalista. Tämä on niinku kallista puuhaa, että puhutaan sitten kymmenistä miljardeista tai vielä enemmän sitten kokonaisuudessa, mutta se on siis sellainen summa, että meidän pitää vaan mun mielestä maksaa se, toteuttaa tämä, tehdä, tehdä, tehdä sitä tavaraa, ja silloin me ei koskaan tarvitse käyttää sitä. Silloin koittaa se päivä, että sitä ei tarvitse käyttää. Mutta jos me ei sitä tehdä, niin jonain päivänä me toivotaan, että me oltaisiin se tehty. Näin tämä menee. Öö, jotkut on tässä esittänyt sitä, että jos Ukraina joutuu alueluovutuksiin ja Tietysti, siis häviää sodan, niin Venäjä siirtyy siitä sitten eteenpäin, että seuraavana voi olla Romania tai sitten nythän niin. on tämä Transnistrian alue siellä ja näin hmm. poispäin, eli Moldovan, osa Moldovaa. Ja sitten on sanottu myös Puola, että Puola on, mutta Puolahan on NATO-maa, että mi, mi, miksi Venäjä hyökkäisi NATO-maahan? Ei se ole mitään järkeä. Niin. No, mm -hmm. Joo. No, kun... jos jo, no, mä voin tästä okay, no, jatkossa alata, sitten, joo. niin... Jos ajatellaan tätä Ukraina-hyökkäystä 22. helmikuun, niin eihän siinäkään ollut mitään järkeä. Me katsottiin niin kuin satelliittikuvista, että siellä ne kasaa joukkoja ja ei ne varmaan hyökkää, kun ei siinä ole mitään järkeä. Mm. Mutta kyllä ne vaan hyökkäiset. Tässä pitää nyt osata asettautua venäläisten saappaisiin ja panna venäläinen hattu päälle. Ja silloin nämä niin kuin, hyökkäykset näyttävät vähän järkevämmin. Mutta ymmärtää hänen viidennen artiklan kuitenkin? Kyllä, hän ymmärtää, mutta jos ne ei usko siihen. Niin. Ajatelepas nyt näin, että. Mitkä virheet tapahtuivat esimerkiksi tässä Ukraina-operaatiossa? Venäjä yliarvioi oman suorituskykynsä, aliarvioi Ukraina-kyvyn puolustautua ali ja ei ottanut huomioon, että länsi auttaa. Eli kolme isoa virhettä. Voihan ne tehdä ne kolme isoa virhettä uudestaan ja haastaa Naton, koska ne kuvittelee, että ne pärjää kuitenkin. Ja varsinkin, jos Nato-maat NATO on epäyhtenäisiä, näyttää heikoilta, täällä on poliittisia sisäisiä ristiriitoja, ö, Trumpi puhuu mitä puhuu ja tälleen kiukutellaan keskenämme, niin silloinhan se tarjoaa sellaisia rakoja. Sitä, sitä siellä idässä koko ajan katsotaan tätä tilannetta. Kannataan koko ajan, että mistä löytyy rako, mihin kohtaan voi kiilaa työntää ja sitten pikkuhiljaa itkutetaan, Nato-muuria NATO hajalle, ja sitten kunnes heidän arvionsa mukaan koittaa se päivä, että on järkevää haastaa Nato ja kokeilla, että pystyykö ne vastaamaan. Meidän mielestä siinä ei ole mitään järkeä, mutta siellä toisella puolella ajatellaan ihan eri tavalla kuin me. Niin. Joo, sa okay. ihan samalla tavalla sama ajatus tuli mieleen, että eipä siinä hyökkäyksessä Ukrainankaan ollut minkäänlaista järkeä, mutta niinpä vaan toteutu ja, ja tietysti Venäjä, mitä ilmeisimmin on ollut, hyvin valmis käyttämään kaikenlaisia keinoja saavuttaakseen tavoitteensa, mitkä ne kullonkin on ja, ja niin kuin tähän me joudutaan jatkossa pysyvämmin varautumaan ja nyt varmasti niin kuin NATO tai NATOssa selvästi on, on asiat tiedostettu hyvin ja ollaan ottamassa askeleita koko ajan eteenpäin, että se myös NATO:n valmius oman alueen puolustamiseen paranee, mutta mutta niin kuin paljon askeleita on vielä otettavana ja ja tuota niin matkaa jäljellä. Voiko tässä olla sellaista ajatusta, onko tässä mitään järkeä että Venäjä ikään kuin pelaisi Kiinan kanssa yhtäaikaista peliä? Eli ää, tämä jonkun näköinen NATO-maata vastaan tulisi samoihin aikoihin kun Kiina ää, iskee Taivaniin ja Tällä tavalla yhtäaikaisesti saadaan niin iso shokkiefekti aikaiseksi, että siinä Natokaan pystyy enää oikeasti mitään tekemään. Niin, tämä on yksi skenaario varmasti se, ja se lähtee siitä, että siinä tavallaan niin kuin pantas USA jakamaan niin. Niin kuin, voimiaan eri puolille maapalloa, jolloin se, niin kuin, sitten heidän vaikutuskykynsä jollain alueella heikkenee, kun, kun on hajautettu sitä, sitä voimaa. Ja, ö, näin voi käydä, en tiedä, mutta Tämäkin kannattaa näissä pohdinnoissa pitää mielessä, että jos, jos tota, niin pelaavat yhteen ja Kiina päättää niin kuin siellä Etelä-Kiinan merellä eskaloida tilanne, että se on hyvin kireä siellä jo nyt muutenkin, mutta eskaloida vielä entisestään, niin ei siitä kiinalaisilla ainakaan haittaa olisi, jos Jenkeillä olisi kädet täynnä työtä samaan aikaan myös Euroopassa. Niin. Mulla on tässä kuitenkin siis vielä, palaan pikkusen tähän sodan ikään kuin lopputuloksiin, eli siis jos, jos nyt on kaksi linjaa, eli joko se, että Venäjä vetäytyy sieltä ne 91-rajat, tai sitten toinen vaihtoehto on tämä, että Ukraina joutuu luovutuksiin, jolloin Venäjä voittaa. Ei, onko olemassa muita vaihtoehtoja? No tietysti on olemassa se, se vaihtoehto, että jollakin tavalla sota päättyy niin ratkaisemattomaan asetelmaan, että jää joku nykyisen kaltainen asetelma, jolle ei ole, ei ole semmoista yhteisissovittua sovittua lopputulosta, ja se tietysti on myös hankala, hankala tilanne, koska se nielee jatkuvasti Ukrainan voimavaroja, nielee lännen voimavaroja, joten ei sekään tietysti mikään kestävä ratkaisu ole, mutta tässä varmaan ne kolme perus, perusskenaariota on. Eli siinä tässä kolmosvaihtoehdossa siellä olisi kuitenkin jatkuva sotilaallinen läsnäolo. Ja, ja, Juuri näin, ja, ja, varmaan jatkuvaa, jatkuvaa myös niin aseellisen voiman käyttöä puolin ja toisin tultaisiin näkemään, eli, eli Hyvin niin kuin hankala tilanne, se käytännössä estäisi Ukrainan toipumisen tästä sodasta ja maan jälleenrakentaminen olisi hyvin, hyvin hankalaa ja, ja ylipäätään se Ukrainan tavallaan niin kuin valtiollinen olemassaolo ja se, se huomio kiinnittyisi siihen jatkuvaan sota-tilanteeseen tai siihen verrattavissa olevaan tilanteeseen. Niin. Muistuttaa siis itse asiassa tilannetta, joka alkoi vuonna 2014 miehityksen Kyllä. myötä, jolloin sinne syntyi rintamalinja. Käytännössä päivittäin ammuttiin laukauksia, mutta se ei ollut kovin intensiivistä se sota, kunnes sitten tämä suurhyökkäys alkoi helmikuussa 2022. Nyt Venäjä on onnistunut työntämään sitä linjaa lännemmäksi, ja tavallaan voi olla, että sinne sitten syntyy tällainen samankaltainen tilanne, että se tavallaan jäähtyy se homma ja siellä niin kuin, ei niin, kuin niin raivokkaasti sodita, mutta että ikään kuin sotatila on käynnissä. Ja se on tietysti hyvin surullista, koska, koska tota, tällä, tällä jo nyt Venäjähän on onnistunut rampauttamaan Ukraina teollisuudesta ja luonnonvarojen käytöstä merkittävän osan. Että hirveän suuri osa niistä sijaitsee just siellä itäisellä alueella ja kaakkoisella alueella Ukrainassa. Mun mielestä se on suuri sotarikos jo sinänsä, mutta se on varmasti ollut myös yksi Venäjän tavoite, koska heidän tavoitteensa on tietenkin ollut estää Ukrainan kehittyminen valtiona. Suuri häpeähän Moskovalle olisi se, että jos Kiovan olisi menestyksekkäämpi kuin Moskova. Tästä seuraa se, että yksi onnistuminen pelkästään on jo se, että on käyty rikkomassa paikat niin sanotusti siellä. Joo, mä palaan vielä pikkusen näihin spekulaatioihin ja tulevaisuuden näkymiin, kun pakko, pakko spekuloida ei muutakaan voit tässä tilanteessa. Eli vähän tämmöistä sodankäynnin tota, teoreettista näkökulmasta. Eikö se sodan, sodan teoriossakin menee näin, että, että hyökkääjällä on kuitenkin oltava jotain saavutettavaa. Ja sitten se ehkä laskee kustannukset, että paljonko se maksaa ja saadaanko sitä jotain, mitä halutaan, järkevällä kustannuksella. Et nyt jos ajatellaan, että Venäjä tästä voittaisi tämän sodan, niin. niin mitä se hyötyisi hyökkäilemällä vähän sinne sun tänne? Mikä se on se, mitä se sillä tavoittelisi? Niin, aika syvällinen ja, tai niin kuin hankala kysymys. Mitä, mitä se Venäjä hyötyisi meidän näkökulmasta? Ei varmaan niin kuin yhtään mitään. Venäjähän, Venäjähän ei kukaan sinänsä uhkaa, ja se on ihan, se on ihan selvä, jos Venäjä pysyy siellä omien, omien rajojensa sisällä mutta miksi Venäjä sitten on alun perin hyökännyt esimerkiksi Ukrainaan, niin kyllä kai tähän liittyy jonkinlainen venäläinen käsitys siitä, että, että he, he ikään kuin tarvitsevat jonkinlaisen etupiirin ollakseen, ollakseen turvassa. Meidän voi olla vaikeasta ajattelua ehkä täysin ymmärtää, ja osittain sitten tietysti kyse voi olla siitäkin, että, että niin kuin nykyinen halli, tai nykyiselle hallinnolle mm -hmm. kyse on myös tavallaan heidän, heidän niin kuin, tätä sodan ylläpitäminen on heille keino pysyä vallassa. Mm -hmm. Kun he ovat nyt tämän päätöksen tehneet hyökätä Ukrainaan, niin siitä ei oikeastaan ole nykyisellä hallinnolla paluuta, vaan, vaan tota, mm -hmm. aika, sanoisin, että nyt on, ollaan niin syvälle, venäläiseen itse ymmärrykseen valettu tämä ajatus siitä, että Ukraina nujerretaan, että siitä on hyvin vaikea heidän päästää irti ja se tuskin tulee tapahtumaan millään muulla tavalla kuin että heidät siihen jotenkin pakotetaan. Niin. Miten tämä Putin valittiin Put ei tietenkään mitenkään yllättää, mutta valittiin kuitenkin siis presidentiksi jälleen, niin onko sillä jotain vaikutusta, tähän. Nyt, nyt hän, hän on jälleen presidentti, että hän ei ehkä tarvitse, jos ajatellaan, että hän, hän käyttää sotaa välineenä oman valtansa varmistamiseksi. Ja vaikka Ukraina-sota saattoi olla yksi osa sitä, hän tiesi, että on tulossa kahden vuoden kuluttua about siinä vaalit ja muuta, että nyt kannattaa hyökätä, mutta nythän se on tavallaan tämä peli pelattu taas vähäksi aikaa. No sanoisin näin, että ei, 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 niin tämän vaalituloksen järjestämiseksi ei kyllä Ukrainan sotaa tarvittu Venäjällä. Että kyllähän olisivat pystyneet tämän niin Putinin seuraavan kuusi-vuotiskauden manipuloimaan ja väärentämään joka tapauksessa. Mutta, mutta yhdyn tähän äskeiseen analyysiin tästä, että, että on kuitenkin tämmöinen konnayhteiskunta tuo Venäjä tällä hetkellä ja, ja siellä niinku var, eräänlainen varkaiden paratiisi. Ja, ö, nykyinen hallinto on ollut kyvytön kehittämään sitä kansalaisyhteiskuntaa, kansalaisten oloja paremmaksi. Ja sen takia ne niin kuin sitten on lähtenyt tälle sotimisen tielle, ja koska sillä, sillä niin kuin saadaan, saadaan niin kuin siitä saadaan hyvä tarina, että miksi sun asiat on huonosti. No kun länsi uhkaa, hyökkää meitä vastaan, meidän pitää puolustautua nyt, äiti Venäjä vaatii uhrauksia kaikilta. Mm. Ja tota, että jos, jos et ole tässä mukana, niin silloin olet äiti Venäjä vastaan, että isänmaa on vihollinen ja niin edelleen. Tämähän on se mindsetti, mitä siellä on rakennettu, ja tässä on, niin huono puoli on tietysti se, että tämän sodan pitää jatkua, jotta tota, niin siellä sitten saadaan tätä, tätä tarinaa ylläpidettyä, ja, ja tota, tässä niin kuin, tavallaan ollaan sellaisessa pisteessä niin kuin Venäjän näkökulmasta, että, että he kokevat, että verta on vuodatettu nyt niin hirveän paljon jo, että tässä jo puolustetaan ikään kuin isänmaata, vaikka ollaankin vierailla mailla Ukrainan alueella sotimassa, ja, ja, ja Tätä voisi niin kuin silleen luonnehtia myös, niin kuin, että tämä ei ole niin kuin Putinin juttu kuitenkaan pelkästään, että kyllä tässä on niin kuin Venäjän kanssa mukana, että mitä mä oon vähän jutellut, nyt on aika vähän kontakteja kyllä ollut, mutta että totta kai jos satunnaiselta venäläiseltä kysyisi, että haluatko rauhaa, niin varmaan kaikki sanoo, että kyllä rauha, Sota on kauheata ja tota, rauha pitää saada nopeasti ja sitähän, sitähän he ovat mielestään siellä tekemässä. Mutta tota, jos, jos niin kysymys asetellaan sille, että pitäisikö sotiminen lopettaa ja Venäjän vetäytyy vuoden 1991 rajoille luovuttaa kaikki ne alueet, mitä, minkä puolesta nyt usea 100 000 venäläistä sotilasta on kaatunut, niin voi olla, että vastaukset ei olekaan enää niin yksilitteisiä sitten. Ja tämä on se huono puoli, että ne on onnistunut se Putinin hallinto niin rakentamaan tästä sellaisen Venäjän jutun kyllä tietyllä tavalla. Ja se sisäisen niin informaation vaikuttamisen ja propagandan määrähän on aivan järisyttävän massiivinen. Että siihen sanovat ihmiset ihan länsimaisetkin, että kun tarpeeksi kauan siellä on, niin melkein jokainen rupeaa siihen niin jollain tavoin uskomaan. Ja sitten kun tähän yhdistetään se, että kaikki toisella tavalla ajattelevat, Kyvykkäät hahmot, jotka kykenisivät jonkinlaiseen demokraattiseen johtamiseen, on joko tapettu tai pantu pankileirille tai pakotettu muuttaa ulkomaille, niin, niin se on aika synkkänyt nyt tämä, tämä niin kuin Venäjän kansan näkökulmasta myöskin tämä tulevaisuus, että heidät on niin kuin ikään kuin sidottu tähän sotaan mukaan. Nythän on tuossa on Suomen itärajalla hybridioperaatio, mitä Venäjä parhaimmillaan masinoi ja nyt kevään mittaan todennäköisesti selville kiihtyy. Jukka Savolainen, eli hybridiosaamiskeskuksen johtaja, sanoi Ylellä Brysselin koneessa, siis tämän, nimisessä ohjelmassa oli siellä vieraana. Hän sanoi, että, että, nämä hybridioperaatiot toimii sillä tavalla, että, että niitä, niitä, on päällä ja ne menee ja pikkusen sitä ehkä voimistuu ja muuta. Ja yhtäkkiä se onkin täysimittainen sota. Ennen kuin kukaan ehtii mitään tavallaan tajutakaan, niin se on jo täysimittainen sota. Niin hän kävi vähän Ukrainassakin. Eli onko, onko Suomen itärajalla tällainen uhka? Jos siellä kerran se hybridioperaatio tällä hetkellä pyörii, eikä sitä ihan vaan huvikseen siellä pyöritellä? Joo, öö, hyvä kysymys. Ehkä tämän voisi sanoa näin nyt varmuuden vuoksi nyt tähän, että sotilaallista uhkaa ei nyt tällä hetkellä ole näkypiirissä, ja tähän niin kuin ei näytä ainakaan tällä hetkellä liittyvä mitään niin sotilaallista toimintaa et, et siinä mielessä. Mutta tämä tää niin öö, maahanmuuton välineellistäminen tai aseistaminen, miksi tämän nyt... Niin kuin mikä se oikea termi onkaan, että, että ikään kuin houkutellaan ihmisiä hakemaan turvapaikkaa ja hyödyntämään meidän tätä hyvän tahtoista järjestelmää väärällä tavalla hyväkseen niin, ja mahdollistetaan se, niin, niin, sehän on, on niin kuin tietynlainen sotatoimihan se kyllä on sekin. Ja siitä nyt puhutaan, että tämä on niin hybridisotaa. Voisiko tämä niin kuin, se niin kuin eskaloitua mm, jonkunlaiseksi aseelliseksi konfliktiksi, niin vaikea ainakaan niin suoraan nähdä. Et me voimme niinku hakea vertailukohtaa tuolta Puola, Viro, Latvia, Liettua, valko tilanteessa, jos tämä niinku on ollut sama juttu vallalla pidempään ja, ja siellä se niinku on, on niinku mennyt hankalammaksi, mutta, mut ei siellä niinku mun käsittääkseni ole kuitenkaan niinku sen niinku ammuskeltu ja tällaista ja varmasti niinku nämä EU-valtiot siellä on hyvin tarkkoina siitä, ettei vahingoskaan pääse sitä käymään. Mut mit, se mit, täst, mitä, niin mitä tästä, tietysti kuvittelen, että tavoittelevat on se, että esimerkiksi Suomen osalta, niin tällähän nyt lyödään kiilaa suomalaiseen yhteiskuntaan, että oletko ihmisoikeuksien puolella vai et, ja, ja että kuinka tarkasti luetaan nyt niitä ihmisoikeussopimuksia, joihin Suomikin on sitoutunut, ja miten niitä tulkitaan. Löydetäänkö me sellainen tulkinta, että tota, me niin kuin tavallaan löydetään polku, polku siitä. Mun mielestä se on löydettävissä, löydettävissä yksi yksinkertainen ratkaisu on se, että me tulkitaan, että Venäjä on turvallinen maa näille ihmisille, että lähtökohtaisesti ei tarvitse ottaa vastaan turvapaikkahakemuksia, niin. jotta panna niitä prosessiin, vaan, vaan niin kuin todetaan niin kuin hallinnollisesti näin. Eri juttu on tietenkin sitten se, että jos sieltä työnnetään niitä ihmisiä, että miten, miten sitten se hallitaan se tilanne, että estetään fyysisesti tulemasta ja mitä sitten toimitaan sellaisessa tilanteessa, jos, jos niin kuin se fyysisestä estämistä huolimatta niin Suomen alueelle päästään. Tämä on, Tässä on paljon liikkuvia osia. No ehkä tuohon voisi jatkaa vielä sen verran, että nämä <coughs> hybridikeinot varmaan Venäjälle voi myös näyttäytyä siinä mielessä houkuttelevina, että Niillä kuitenkin saadaan tämmöistä juuri sekaannusta, kohtalaisen, kohtalaisen vähillä kustannuksilla on, on paljon halvempaa järjestää laitonta maahantuloa Suomeen kuin, kuin mobilisoida joukko-osastoja joukko johonkin suuntaan, jolloin tulee vielä omia tappioitakin ja, ja niin edelleen. Ja toisaalta sitten myös se, että näihin hybridikeinoihin turvaudutaan, niin voi ehkä kertoa siitäkin, että Venäjällä Venäjä nimenomaan näkee, että sillä ei ole tilaa tämmöiselle sotilaalliselle vaikuttamiselle ja sitä kautta se joutuu sitten hakemaan tavallaan muita, muita keinoja vaikuttaa ja tässä kohtaa nyt sitten vaikkapa nämä, nämä tuota, niin rajalla nähdyt tapahtumat. Mä ymmärrän tämän tota sekannuksen ja hajannuksen aiheuttamisen, mutta mi mihin sillä pyritään? Et eh, sehän on eikä siitä itsessään ole Venäjälle mitään hyötyä, että Suomen yhteiskunta on hajanainen. Sehän on niille tavallaan ihan se ja sama. Et sitten kun ne saa sen hajannuksen täällä aikaan, niin kai sillä joku tavoite sillä itsessään on. Mihin sillä sitten lopulta pyritään oikein? Joo, tämä on hyvä kysymys. Ja eihän tämä taas, ei koske niin isossa mittakaavassa pelkästään Suomea, että kyllähän tätä niin venäläistä niin. disinformaatiota ja kaikenlaista vaikuttamista on aika lailla joka paikassa, esimerkiksi Saksassa. Siellähän tämä informaatiovaikuttaminen on jatkunut varmaan kylmän ajoista alkaen jatkuvasti. Ja siitä voi olla sellaisia seurauksia esimerkiksi sitten Venäjälle edullisia ratkaisuja, että ei uskalleta päättää sitä, että tauruksia lähetetään Ukrainaan. Niin. Se voi niin kuin sitten, niin kuin kun sitä tehdään ja tehdään, niin sitten se niin kuin kiteytyy päätöksentekoprosesseissa tällaisiksi asioiksi. Tämä on ihan, ihan mun mielestä validi skenaario tai, tai malli, malli tämä ja että mikä nyt sitten Suomen osalta voisi olla tavoite, niin, niin sitä, sitä tietysti meidän pitää tutkia ja, ja pohtia ja voi olla, että jos se hoksataan, niin en tiedä, kannattaako sitäkään sitten julkisuudessa heti sanoa, vaan, vaan ehkä, ehkä niin kuin meidänkin kannattaa jotain asioita pitää omana tietona ja toimia sitten yhtä ovelasti kuin naapurikin niin. toimii. Onko se, näin, onko se näissä hybridioperaatioissa myös niin, että, että sen kun vaan sotketaan vähän kaikkea ja sitten katsotaan, no mistä sitä tietää, mitä sieltä tapahtuu, antaa mennä vaan. Tämä voi olla yksi, yksi tapa ajatella asiaa, että vähän, vähän kokeillaan, että miten, miten reagoidaan ja avautuuko sitten jotain ehkä uusia vaikuttamisen paikkoja, että semmoista niin kuin tarkkaan pitkälle laskettua suunnitelmaa, että mihin, mihin hmm. askelelta halutaan mennä, niin ei välttämättä edes ole, vaan, vaan nimenomaan tunnustellaan ja haetaan hmm. niitä heikkoja, heikkoja paikkoja. Niin. Juuri näin, ja täytyy tähän vielä heittää, että tämähän ei ole mikään uusi ilmiö, että Venäjällähän on tämä aktiivinen meropriatia, eli aktiiviset toimenpiteet, tällainen, se on siis yli sata vuotta vanha taktinen to keino, jolla niin kuin vaikutetaan eri asioihin ja, ja niin kuin di myös niin kuin dis disinformaatiota käyttämällä, informaatiovaikuttamisen keinoin, heillä, heillä on niin kuin hyviä, hyvä osaaminen, jos nyt näin voisi sanoa, niin näissä asioissa, ja, ja suomalainenkin yhteiskunta tässä vuosikymmenien, vuosikymmenien varrella, niin on kaikenlaista, voidaan niin havaita, että on, on vaikutettu sieltä päin, ja ei pelkästään Suomeen, vaan kaikkialle maailmaan. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin mun mielestä varmaan niin Saksa on yksi niin merkittävin kohde ollut kyllä heillä näissä tässä hybridi- ja informaatiovaikuttamisessa. Myöskin. Niin. Onko tässä nyt, jos mä vielä mietin tätä sodan, sodan alkamista, haastattelin silloin ties vaikka ketä asiantuntijoita eri yhteyksissä Ukrainan sodasta, ja aika yksimielisesti oltiin sitä mieltä tosi nopeasti sen sodan alkamisen jälkeen, että Venäjän sodankäynnin kyky onkin aivan luokattoman huono. Että, et luultiin ensin, että se on tosi, tosi kova jätkä, mutta sitten nähtiin, että no eihän siitä ole itse asiassa yhtään mihinkään. Niin onko tässä vähätelty nyt sitten Venäjän sodankäynnin kykyä, että, kun Jukka Kopra sanoi tässä aikaisemmin, palaan taas pikkusen mm. siihen, sanoit aikaisemmin, että e, länsi on nyt se kulutettava osapuoli tässä, eli Venäjällä mm. on ikään kuin upper hand tietyllä mm. tavalla. Eli onko ne sitten kuitenkin kovempia kuin mitä luultiin? Sekä että. Eli se hyökkäys, mikä alkoi silloin helmikuussa 22, sehän oli luokattoman huono, surkea suoritus. Mutta mikä siinä ä, oli heillä niin kuin hyvä, oli se, että aika nopeasti älysivät sen myös itse, ja nyt se sota, mitä käydään, tuolla on ihan toinen sota kuin mikä alkoi silloin helmikuussa. Että heillä, on, heillä ja on myös Ukrainalla, niin kuin sodankäyntiin kuuluu se, että koko ajan tapahtuu virheitä, koko ajan sählätään, niistä opitaan koko ajan. Se osapuoli kumpi niin adaptoituu paremmin siihen tilanteeseen ja pystyy muuttamaan toimintatapansa ja saamaan sitä yliotetta, niin sehän yleensä pärjääkin sitten sodassa paremmin. Ja, ja ö, näin, näin se Venäjä toimii, että se niin alkoi alko kauheana räpellyksenä, mutta sitten se niin paketti pantiin panti, niin pikkuhiljaa, mm. tai ei pikkuhiljaa, vaan nopeasti kasaan. Ja, ja nyt se, nyt se niin näyttää ihan toisenlaiselta. Ja tässä varmaan tavallaan se niin voiman lähde, mihin, mihin Venäjä omassa toiminnassaan nojaa, niin se on vähän niin kuin muuttunut. Silloin alkuvaiheessa tietysti tämä yllätys, shokkiefekti, minkä Venäjä pyrki saamaan aikaiseksi hyökkäämällä Ukrainaan kaikista suunnista yhtä aikaa, nopeasti etenemällä kohti Kiovaa ja niin edelleen, niin se oli tavallaan se, mihin he siinä vaiheessa nojasivat. Se ei, ei toiminut, niin kuin muistetaan, mutta jo hyvän aikaa sitten tämä on muuttunut täysmittaiseksi kulutussodankäynniksi, ja niin kuin todettu, mm. niin siihen Venäjällä kapasiteettia on, ja se ei välttämättä edes niin paljon tämmöistä sotataidollista osaamista vaadi. Si voidaan ampua loputtomiin käytännössä, jos vaan, jos vaan materiaalia riittää, eikä, eikä niin kuin, ja, ja, oma toimintakyky säilyy. Eli, eli tämä on ehkä niin kuin tavallaan, niin kuin Jukka Koper sanoi, niin tämä sota on vähän, käydään vähän eri sotaa kuin silloin kaksi vuotta sitten. Niin. Ja, ja jos tähän yhdistetään tämä, allekirjoitan täysin ja yhdistetään niin autoritaarinen hallinto, että sen lisäksi niin kuin materiaalia riittää, eikä nyt ole ihan niin väliä tosuksi niin tarkasti, että riittää, että menee sinne alueelle niin sellaista pystytään, pystyvät tekemään. Ja sitten jos ei tarvitse ihmishengistä välittää, ei edes omista, niin kuin on nähty, heidän niin omien joukkojen käyttöhän on täysin sumeilematonta, että ei siellä välitetä, tuleeko ne pojat takaisin sieltä kentältä, vaan sinne vaan ja katsotaan, miten käy ja sitten seuraa valtoperää ja, ja näin. Ja, ja on niin siis uutisia, että, että, väitteitä, että ensimmäiset hyökkäysallot, niin, niin tarkoitus on vaan se, että ne menevät sinne, että Ukrainaista ampuu takaisin ja paljastavat asemat, jotta seuraa valtoja epäsuora tuli pääsee sitten kimppuun, niin jos tällä tavoin niin kuin ei kunnioiteta ihmishenkeä, niin, niin, silloin se mahdollistaa tällaisen, tällaisen niin kuin aika, aika niin kuin kuluttavan ja, ja niin kuin massamaisen tällaisen järkyttävän sodan käyttötavan. Joo, mutta otan vielä tähän tuota, tuon USA mukaan. Eli jos nyt siis marraskuussa on USA on presidentinvaalit, toisaalta jos, tämä nyt sitateessa suurhyökkäys tapahtuu kesällä, niin silloinhan Yhdysvalloissa ei vielä ole ehtinyt olla presidentinvaalit. Mutta onko Yhdysvallat olennainen osa, miten olen, tai kysyn näinpä miten olennainen Yhdysvallat on sen kannalta, että loppuuko Ukraina aika kesken? No, kyllä mä näen, että sekä Yhdysvalloilla että Euroopalla molemmilla on, on iso rooli, että jos toisen näistä ottaa pois, niin, niin, silloin iso, iso lovi tulee siihen Ukrainan tukeen ja nyt ei olla edes vielä Yhdysvaltain vaaleissa, niin siellä nähdään jo, että apupaketti on, on jumissa, niin, niin ei, ei ole kyse pelkästään siitä, että tuleeko Trump valituksi vai, vai ei, vaan, vaan niin kuin on, on muitakin huolenaiheita kyllä Yhdysvaltain suhteen. Niin. Kyllä, tämä on, tämä on suuri huoli ja tätä pitää seurata, mutta mä oikeastaan näen, että USAllakin on moraalinen velvollisuus vetää mm -hmm. tämä homma loppuun asti ja se perustuu siihen, että Aikoinaan 90-luvulla, kun Ukraina itsenäistyi ja silloin oli ydinaseita muun muassa, niin silloin Ukrainahan luopui kauko, kaukovaikutteisista ohjuksista, ydinaseista ja tällaisista. Ja tehtiin sellainen Budapestin sopimus, jossa USA, Iso-Britannia, Ranska ja Venäjä antoivat turvatakuut Ukrainalle. Ja nyt Venäjä härskisti rikko turvatakuut, niin mun mielestä näiden jäljellä olevien maiden velvollisuus on pitää huoli tästä asiasta, että Venäjä ei niinku saa sitä hyötyä, mitä se tavoittelee. Ja sen takia mä luotan siihen, että nämä isot valtiot pysyvät tässä mukana. Niin, mutta jos USA jää pois sy syystä mm -hmm. tai toisesta Trumpista, Trumpin takia tai jonkun muun syyn takia, niin pystyykö Eurooppa yksin, yksinään kannattelemaan Ukrainaa niin kauan, että sitten tosiaan Venäjä häviää? No Sanoisin, että sitten on hyvin vaikea loppujen lopuksi ennustaa. Kyllä tässä niin kuin puhuttu on, niin kyllä Euroopallakin kapasiteettia on. Että se täytyy mm. vaan saada, saada käyttöön, mutta tässä on niin paljon liikkuvia osia, että tavallaan mm. mihin saakka se sitten lopulle riittää, miten, miten, vaikkapa miltä tilanne näyttää vaikka vuoden päästä, niin on hyvin vaikea, vaikea sitä, niin, sitä ennustaa, koska totta kai Venäjälläkin on myös oma oma lusikkasoppaan työnnettävänä. Okei, hei kiitoksia tästä keskustelusta Antti Pihlajamaa ja Jukka Kopra ja hyvää kevättä kummallekin. Kiitoksia. kiitoksia.